No, oikein mukavaa tiistai-aamua jokaiselle. Se olisi tosissaan tiistai ja tässä minä tajusin, että minäkin olen riskiryhmän kuuluva tässä koronaviruksen aikana, kun on diabetes. Tälleen. Tuli mieleen tällainenkin asia heti aamutuimaan. Taas tullut nätti päivä. Ja tälleen. Tällainen tolleen polleen. Nätti päivä tulossa tosissaan. Aurinko on jo paistaa ja pitäisiköhän jo lumeet kyyttiin pikkuhiljaa. Vielä on ollut pakkasta ihan ja vielä on ollut pakkasta ihan tosissaan ja vielä on pakkasta jonkin verran, kun on maa vielä ihan jäässä. Mutta minäpä toivotan kaikille oikein mukavat isteitä. Ollaan immisiksi ja palataan videoiden ääreen. Moikka!